Hei, tehdäänpä taas yksi demo näihin SQL-tehtäviin liittyen. Siellä muutamissa tehtävissä on sellaisia avainsanoja, joista pitäisi huomata, että niissä on käytettävä tietyn rakenteista kyselyä. Ja nämä avainsanat on sen tyyppisiä kuin ei koskaan, ei milloinkaan, aina. Tietyn näköistä absoluuttisuutta kuvaavia sanoja. Ja tuossa on muutama esimerkki semmoisista kyselyistä tai tehtäväannoista, joissa sitä on käytetty. Ja se, mikä näissä kannattaa huomioida, on, että kun siellä on tämä ehdottomuus niissä termeissä mukana, niin pelkkä erisuuruusvertailu ei yleensä siihen riitä. Eli jos me tehdään vain erisuuruusvertailua, niin se sanoo vaikkapa tuohon ensimmäiseen esimerkkiin helposti sillä tavalla, että siellä on ollut yhdistyksen jäsenet, joilla joskus ei ole ollut aseenkantolupaa. Mutta se ei vielä huomioi sitä kohtaa, ei milloinkaan. Ja semmoisen ehdottomuuden saavuttamiseksi meidän pitää käyttää vähän joukko-oppityyppistä lähestymistapaa. Otetaan tuo viimeinen esimerkki tuosta. Luettelen niiden jäsenten nimet, jotka ei koskaan ole olleet yhdistyksen sihteerin tehtävissä. Ja mikä siinä olisi semmoinen ratkaisuperiaate? Kun tosiaan sanoin, että tehdään se joukko-opillisesti, niin mietitään näitä asioita kahtena joukkona, tai mahdollisesti useampanakin. Ja otetaan kaikkien jäsenten joukko ja kaikki sihteerin tehtävässä toimineet jäsenet joukko. Ja tuossa näette yläpuolella, miten ne tehtäisiin SQL-kyselyinä. Ja nyt se idea on, että otetaan tuo toinen joukko ja käytetään sitä tämmöisenä rajoittavana tai leikkaavana joukkona. Ja otetaan se ensimmäisestä joukosta sen toisen joukon alkiot pois. Ja se saavutetaan tällä not in -operaatiolla. Eli sen sijaan, että meillä on nämä kaksi erillistä käskyä, niin tehdään alikyselyksi niistä se toinen ja käytetään sitä tämmöisenä leikkaavana joukkona. Ottakaa huomioon, että tämä on eri asia kuin mitä siellä on SQL:ssä näitä union intersect, näitä joukko-opillisia operaatioita. Tämä on lähinnä ajatustapa ja alikysely on se SQL-tekninen operaatio, jolla se saadaan aikaan. Katsotaanpa, miltä tämä näyttäisi tuolla kannassa. Eli otetaan se ensimmäinen joukko, select name from member, eikä mitään muuta. Sieltä tulee käytännössä kaikki nämä nimet, mitä siellä on. Toinen joukko, select. Ja nytten se oli täältä nämä joukot, jotka, tai nämä numerot, jotka toimii tuolta sihteerin tehtävässä. Select secretary from year. Ei mitään sen kummallisempaa. Okei, sieltä tulee duplikaatteja, niin kuin pitääkin. Nyt meidän ei tarvitse siitä välittää, koska me käytetään tätä leikkausjoukkona, niin duplikaatit vaan tekee se sama operaatio useampaan kertaan, mutta yksikin riittäisi. Ja nämä kaksi kyselyä yhdistäen, select name from member where num, täältä tämä memberin num, ja nytten ei pistetäkään on-merkkiä, vaan pistetään not in, ja tuo toinen kysely siihen alikyselyksi. Noin. Ja huomata, että sieltä muutama numero tai nimi puuttuu verrattuna tuohon äskeiseen.
tämmöinen on aika hyvä tapa lähestyä moniakin erilaisia kyselyitä, joissa pitää yhdistää tai leikata kahden eri taulun tai kahden eri tulosjoukon operaatioita. Ihan kaikkeen tämä ei taivu, ihan kaikessa tätä ei kannata käyttää, mutta tämä on hyvä tekniikka olla mukana siellä työkalupakissa SQL käyttäessä. Ja tämä tältä kertaa, jos jäi kysyttävää, niin kuin aina, harjoituksia voi tulla kysymään.